Hyvät Maailmakylässä vieraat ihmiset, jotka haluatte tulla tänne ja tutustua ensinnäkin siihen, mitä kirjoitetaan. Lukeminen on aina hyödyllistä, tarttukaa siihen. Se avartaa, auttaa ymmärtämään ja niin edespäin, ja täällähän on vaikka mitä. Mutta tällä kertaa minä olen siis Arja Alho, olen Ydinlehden päätoimittaja, ja vieressäni istuu Laura Lodenius, joka on Rauhanliiton toiminnanjohtaja. Tarkoituksemme on keskustella rauhantyön merkityksestä, sen haasteista ja tärkeistä kampanjoinneista, mitä on menossa. Ja aloitetaan nyt kuitenkin pienellä mainoskappaleella. Täällä yhdellä kulmalla pöytää on jaossa Eurooppa sodassa ja rauhassa, mikä on EU:n rooli, joka on erikoisydin. Siinä on erilaisia artikkeleita, eurooppalaisia puheenvuoroja siitä, että miltä Euroopan turvallisuustilanne näyttää nyt, kun Ukrainan sotaa on käyty jo tovi ja rauhan näkymiä ei juuri ole. Niitä pitäisi tietysti olla. Se on jaossa siis maksutta. No niin, mutta asia on nyt näin Rauhanliiton ja rauhanjärjestöjen näkökulmasta, että osana valtiontalouden säästötoimia monien järjestöjen rahoitusta on leikattu tai lopetettu kokonaan. No, kysymys ei pelkästään ole kyllä mistään valtiontalouden säästötoimista, koska esimerkiksi jos verrataan nyt sitä, että rauhanjärjestöjen toiminta-avustukset, joita rahoitettiin oikeusministeriöstä, niin ovat sitä luokkaa kuin yhden hävittäjäkoneen, jota Suomi on hankkinut 64 kappaletta, niin yhden lentäjäkypärän hinnan vertaisia, että ei sillä nyt kyllä valtiontalous oikene, mutta että tietysti se on osoitus siitä, että minkälaista kansalaisjärjestöä toimintaa nykyinen hallitus pitää tärkeänä ja miten se suhtautuu rauhantyöhön. No, meidän näkökulmastamme tietysti kysymys on siitä, että nimenomaan sodan oloissa, silloin kun turvallistaminen, asevarustelu, militarisoituminen ovat yhteiskunnassa vahvoja trendejä ymmärrettävästikin ja osin ei ymmärrettävästi, niin silloin tarvitaan rauhan ääniä. Laura Lodenius, mitä ajattelet nyt näistä päätöksistä, miten ne tulevat vaikuttamaan rauhan työhön? No, me järjestöt, kun rauhanjärjestöt sai tämän tiedon ehkä semmoisen niin kuin 3 viikkoa sitten, ja nyt sitten viime viikolla tuli myös näille ulkoministeriön alla tai niiden rahoituksessa oleville järjestöille, jotka toimii myös tällä samalla kentällä, niin ei me tietenkään olla ehditty tehdä ihan hirveän tarkkoja suunnitelmia. Täälläkin, kun olen ollut koko eilispäivä, niin ollaan kuultu tätä kysymystä, että miten te selviätte ja miten teette, niin täytyy sanoa, että järjestöillä on vielä vähän ikään kuin nämä suunnitelmat kesken, että miten ikään kuin tehdä sopeutusta, mutta se mikä on kaikkein ehkä tylsintä tässä on se, että kun sekä niin kuin liittyen Ukrainan sotaan, jota tietenkin on käyty paljon pidempään kuin mitään 2 vuotta, vaan ihan sieltä Krimin valloituksesta ja itäisessä osissa pidempään, niin kyllähän ihmiset on niin kuin ikään kuin herännyt ja haluaa tehdä jotain, että meihin otetaan yhteyttä ja kysytään, että miten me voisimme tulla mukaan ja miten me voisimme järjestää mielenosoituksia ja mitä tämä ikään kuin on nälkä siihen tietoon, mitä liittyy niihin konflikteihin. Tai tällä hetkellä tietenkin Gazan tilanne, että valtavasti ihmiset haluaa ikään kuin tulla mukaan ja tehdä jotain tässä tilanteessa, niin silloin tuntuu hirveän hullunkuriselta, että joutuu ikään kuin tämmöisenä rauhanjärjestötyöntekijänä lähinnä miettimään sitä, että miten vähentää kaikkea toimintaa tai miten säästää kaikesta ja sanoa ihmiselle, että voi voi, että ihanaa, että olet valmis tekemään rauhantyötä, mutta tee se vaan ihan itseksesi, että nyt ei tule meiltä mitään apua ja eihän me nyt niin olla uskallettu vastatakaan, vaan yritetään vieläkin tuottaa sitä ikään kuin tukea ja niitä ideoita ja faktoja, mitä tarvitaan, mutta se on vaan niin kuin tässä tilanteessa todella nurinkurista ryhtyä säästämään, täytyy sanoa rauhasta, että se ei kyllä mahdu oikein niin kuin meidän päähän, että miten se on ikään kuin ajateltu olevan edes mahdollista.
Niin, ja kysymyshän ei ole pelkästään nyt rauhanjärjestöistä, vaan ylipäätänsä aika monenlaisten ja monennäköisten kansalaisjärjestöjen tilanteesta, joihinka nämä säästötoimet iskevät. Ja silloinhan on tietysti kysymys myöskin demokratiasta tietyssä mielessä, koska eihän demokratia sitä vaan ole, että äänestetään vaaleissa, vaan se on myöskin sitä, että kansalaiset toimivat aktiivisesti yhteiskunnassa, hankkivat tietoa, ottavat kantaa ja lukevat lehtiä, koska media tietysti välittää sitä, että mitä päätöksentekijät tekevät. Ja tässä on semmoinen selvä dialoginen suhde, jota nyt sitten tavallaan ehkä yritetään tehdä tällaiseksi hyvän tekeväisyystyön kaltaiseksi, tai näinhän te vähän arvelitte, kun keskustelimme ydinhaastattelua varten sun ja Teemu Matinpuron kanssa, joka on Suomen rauhanpuolustajien toiminnanjohtaja. No se ongelma siinä semmoisessa hyväntekeväisyys kansalaisjärjestöyhteiskunnassahan on se, että siinä helposti käy niin, että tukea saa ikään kuin herttaset ja mukavat asiat. Ja musta ehdottomasti ikään kuin pitää tukea sitä, että suojellaan Saimaan norppaa ja pandatkin on musta tosi ihania, mutta mun täytyy sanoa, että musta tuntuu aina välillä, että on vähän vaikeampi markkinoida tätä ydinaseiden vastaista työtä tuommoisena katutyönä tai varustelukysymyksiä tai autonomisia aseita, siis robottiaseita, niin nämä on ikään kuin sen tyyppisiä asiantuntijakysymyksiä, joita on aika vaikea popularisoida ihan semmoiseksi ikään kuin postikorttikampanjatyyppisiksi. Ja sehän on ollut jotenkin hienoa tässä pohjoismaisessa, ei vain Suomessa, vaan Ruotsissakin. Et meillä on ollut ikään kuin semmoinen ajatus, että kolmas sektori ja kansalaisyhteiskunta ikään kuin täydentää sitä ja käy just tätä dialogia viranomaisten kanssa. Ja että me voidaan myös silloin, kun me ollaan erimielisiä, mä oon ollut paljon semmoisissa kansainvälisissä kokouksissa, missä virallisen Suomen delegaatio ja minä ollaan oltu eri mieltä, silti me ollaan voitu olla siinä ikään kuin samassa porukassa. Tai että pyydetään lausuntoa myös semmoisista asioista, mistä tiedetään, että meidän lausunto tulee olemaan kriittinen, eikä vaan sellaisia lausuntoja, joissa ollaan ikään kuin samaa mieltä kuin kulloinenkin hallitus. Ja nyt mä oon jotenkin menettänyt luottamuksen. Mulla ei ole enää semmoista oloa, että käydään, että ollaan ikään kuin valmiita. Enkä mä tällä hetkellä oikein halua uskoa, että viranomaiset välttämättä haluaa mulle hyvää. Et siinä on siis tapahtunut hirveän nopea muutos. Että on semmoinen niin kuin epäluulo tulla, että onkin oikeasti niin, että jotkut ihan aidosti haluaa, että kansalaisyhteiskunta kuolee. Ja sehän nyt olisi aika järkyttävää, jos se niin olisi. No mä tartunkin tähän luottamukseen, koska jos ajatellaan näitä EU:ssakin ja Suomessakin hyvin tärkeäksi koettuja arvoja, joita ovat luonnollisesti demokratia, oikeusvaltio, ihmis- ja perusoikeuksien kunnioittaminen, niin demokratian koko ideahan on se, että ihmiset luottavat siihen, että on keskinäistä luottamusta siitä huolimatta, että voi olla moninäkökulmaisuutta ja moniäänisyyttä. Kun esimerkiksi Suomessa on tehty tutkimuksia siitä, että miten meillä luotetaan, niin kyllähän meillä maailman onnellisemmaksi maaksi luokitellussa Suomessa ihmiset luottavat noin yleisesti ottaen instituutioihin, siihen tapaan, jolla Suomessa asioita hoidetaan. Mutta mikä oli mielenkiintoista, OECD-tutkimuksessa osoitettiin, että tämmöistä eriytymistä tapahtuu, että kaupungeissa luotetaan vähän paremmin suomalaisiin instituutioihin ja niiden toimintatapaan, mutta että maaseudulla epäluulo on kasvanut. Sitten sama asia koskee myöskin koulutustaustoja ja sitten eri ikäryhmiä. Eli että jos ei tunneta luottamusta eikä tunneta sitä tunnetta, että ollaan mukana ja kaikki ovat samanarvoisesti mukana yhteiskunnallisessa toiminnassa ja voivat vaikuttaa, niin demokratia alkaa voida huonosti. Ja sehän nyt on sitten ehdottomasti niitä keskeisiä kysymyksiä, jonka takia myöskin turvallisuutta rakennetaan, eli että on olemassa luottamus siihen, että yhteiskunta toimii luotettavasti ja sillä tavalla, että se kunnioittaa kaikkien oikeutta olla tasavertaisessa asemassa suhteessa
eri instituutioihin, että meillä ei rahalla osteta oikeutta eikä rahalla osteta ääntä. No, tämä oli nyt sivuhyppäys tähän teemaan, jonka sanoit tuosta luottamuksesta. Mutta kerro, Laura Lodenius, Rauhanliiton toiminnanjohtajana, minkä tyyppiset kysymykset ovat olleet kampanjoinnissanne tärkeitä tässä viime vuosien aikana? Mainitsitkin jo tuossa muutamia asioita, kuten esimerkiksi autonomiset asejärjestelmät. Kuulostaa hienolta sanalta, mutta on kuitenkin lyhykäisesti, voi sanoa, robottiase. Joo, no Rauhanliittohan on tehnyt aika paljon sen tyyppistä työtä, joka liittyy niin kuin asevalvontaan, että me ikään kuin yritetään ymmärtää ja pitää silmällä, miten tämä ikään kuin kehitys kehittyy suhteessa ihmiskunnan tappamiseen, mikä tuntuu todella nurinkuriselta, että me ikään kuin yritetään levittää tietoa siitä, mitä tapahtuu sillä saralla, ja nämä ikään kuin robottiaseet ja autonomiset aseet on yksi niitä kysymyksiä. Sitten seuraavassa haastattelussa tullaan puhumaan vähän enemmän ydinasekysymyksestä, joka taas on hirveän ajankohtainen nyt, kun keskustellaan siitä, että jotkut on jopa väläytelleet semmoista asiaa, että voisiko Suomenkin alueen kautta ehkä ydinaseita antaa kulkea ja niin edespäin, niin mutta siitä enemmän tämän tyyppiset kysymykset. Mutta sitten meillä Rauhanliitossa sit me ollaan ajateltu, että ei kyllä saa vaan tämmöisiin niinku keskittyä semmoisiin asioihin, mitä me vastustetaan, vaan pitää olla myös sitä rauhankulttuurin rakentamista, ja siihen liittyy meidän rauhankoulutyö ja rauhankasvatus, että me tehdään koulujen kanssa globaalikasvatusta ja yritetään ikään kuin saada sitä seuraavaa polvea, että jos me ajatellaan, että tämän päivän päättäjät ehkä, jos voi ajatella, että ne on ehkä vähän menetettyä sukupolvea, niin sitten, että tulisi uusia ja fiksuja nuoria, niin siihen se rauhankasvatus tavallaan tulee. Ja sitten tietenkin otetaan ajankohtaisiin kysymyksiin aina kantaa, niin kuin kaikki rauhanjärjestöt tekee. Nyt on ensi viikolla ehkä, nyt annetaan eduskunnassa, hallitus antaa sen DCA-sopimuksen, joka on siis se puolustusyhteistyösopimus Yhdysvaltojen kanssa, niin se tulee eduskuntakäsittelyyn, niin siihen liittyen tietenkin rauhanjärjestöt on jotenkin perehtynyt siihen isoon nivaskaan asioita ja olleet jotain mieltä asiasta. Sitten toki jonkun verran on just tätä, että kun on joku ajankohtainen konflikti meneillään, niin kuin Gaza tai Ukraina, niin me ikään kuin mahdollistetaan sitä, että ihmiset saa tehdä ja aktivoitua. Mut mä aina sanon, että se on ehkä semmoinen asia, että on ehkä vähän väärinkäsitys, että se ei ole ikään kuin rauhanjärjestöt, jotka tekee rauhaa silloin, kun sota on alkanut, koska silloin ikään kuin aseet puhuu, että me ei olla sillä lailla palokunta, joka sammuttaa palon, joka jo palaa, vaan me yritetään ennaltaehkäistä ja sanoa, että ne tulitikut on aika vaarallisia ja ei ehkä räjähteiden vieressä kannattaisi leikkiä niiden kanssa. Ja sitten me voidaan tehdä sitä jälkityötä, mutta just silloin, kun ikään kuin sota on päällä, niin rauhanliike voi vaan ikään kuin tuoda esille sitä rauhan ääntä, mutta se ei ole ikään kuin me, jotka tehdään se rauha. Ja siinä mun mielestä tulee useasti semmoinen vähän väärinkäsitys siitä meidän roolista. Me saadaan aina väliin semmoisia puhelinsoittoja, että miksi te ette ole jo tehneet rauhaa Ukrainaan. Se on nyt vähän komplikoidumpi kysymys, että näin. Mutta tietenkin sitten mä, kun näen täällä Euroopan unionin vaalienkin ehdokkaita täällä huoneessa, niin hirveän tärkeää tähän se on tuoda aina, kun on kysymys demokratiasta, niin näitä ikään kuin sitä, että me yritetään saada ihmisiä valitsemaan oikean tyyppisiä päättäjiä kaikissa vaaleissa, jotka, ja kyllä mun täytyy sanoa, että nämä EU-vaalit, jotka on tulossa, niin on tosi tosi tärkeää, että se Euroopan parlamentti näyttää vähän rauhanliikkeen näkökulmasta aika synkältä, se vaali ikään kuin tilanne, ja toivotaan, että saataisiin sinne kuitenkin vähän enemmän niin kuin rauhaa ajattelevia parlamentaarikoita, ja sen ne saa olla ihan mistä puolueesta tahansa, mutta että se ikään kuin EU-parlamentti on nykyisin kyllä itse asiassa aika vaikutusvaltainen elin, se päättää esimerkiksi EU:n budjetista ja sen tyyppistä, että silloin kun me aikoinaan liityttiin, Suomi liittyy EU:seen, niin me aina ajateltiin, että sillä EUlla ei ole niin suurta väliä, mutta oikeastihan se sanelee aika paljon Suomenkin politiikkaa. Niin, mainitsit tuossa monenlaisia asioita, joita rauhanjärjestöissä tehdään. Asevarusteluhan on hyvin merkittävä
taloudellisesti, siis asekonglomeraatit ja kaikki tällaiset konsernit, joita on olemassa, niin ne ovat valtavia vaikuttajia. Ja esimerkiksi ilmastonmuutoksessa asevarusteluun käytettyjä resursseja saati se, että sodissa paitsi raunioitetaan infrastruktuuria, rakennuksia ja niin edespäin kaiken inhimillisen kärsimyksen ohella, niin sehän on ollut ilmastokysymyksissä tämmöinen vapaa matkustaja, että sen niin kuin hiilidioksidipäästöjä ei ole laskettu. Ja tämä olisi varmaan tärkeä kysymys, jos mietitään sitä, että mihin resursseja käytetään ja mietitään näitä eksistentiaalisia uhkia, niin ilman muuta ilmastonmuutos ja asevarustelun ja sodankäynnin yhteys pitäisi tehdä näkyväksi. Mainitsit myöskin nyt tuon Euroopan parlamentin ja ylipäätänsä Eurooppa-instituutit. Siellähän on myöskin rauhanrahasto. Mutta mitäs rauhanliikkeen näkökulmasta näyttää, käytetäänkö rauhanrahaston varoja ennaltaehkäisevään sotien ja konfliktien väliseen työhön, rauhantutkimukseen vai mihinkäs ne rahat menevät? Kerropa siitä. En mä tiedä, uskallaks mä puhua siitä, kun toi Sirpakin on tuossa ihan hollilla vahtimassa, mitä mä sanon. Ei leikkileikkinä. Sehän on hassua, että on kaksi rahastoa. Toinen on niin kuin puolustusrahasto, jossa syydetään valtava määrä rahaa aseteollisuudelle, Euroopan unionin rahaa ja aseiden kehittämiseen. Ja sitten sen vierelle vielä kehitettiin tämä rauhanrahasto, jolla ei ole mitään tekemisestä rauhan kanssa, vaan ikään kuin jolla rahoitetaan Eurooppa ikään kuin varaa rahaa siihen, että tietyissä maissa, jossa voi tulla ongelmia, niin ikään kuin niitä turvallisuusstruktuureja, yleensä niin kuin semmoista sotilaallista poliisia tai jonkun maan armeijaa vahvistetaan Euroopan unionin rahoilla. Ja se oli ehkä ajateltu enemmänkin Afrikassa käytettäväksi, mutta sitten Ukrainan kriisin myötä se ikään kuin koko raha muuttui Ukrainan sotaan liittyväksi rahoitusmekanismiksi, mutta rauhantyötä se ehkä niin kuin noin klassisessa mielessä ei kyllä ole edes silloin ajateltu, kun se perustettiin. Että silloin se ehkä se alkuperäinen ajatus oli se, että niissä Ranskan entisissä siirtomaavalloissa pidettäisiin jotenkin järjestystä. Näin tämä ilkeämielinen tulkinta voisi olla, mutta se muuttui vähän se käyttö sitten. Mutta että kyllähän EUlla olisi hirveän suuri mahdollisuus ja on ollut tehnyt siis siviilikriisinhallintaa, että on ollut ikään kuin aika paljon semmoista potentiaalia rakentaa rauhaa. Mutta nyt tällä hetkellä näyttää siltä, että aika paljon ikään kuin me ollaan menty mukaan tähän kansallisvaltiopopulistiseen militarismiin, että EUkin on aika lailla ryhtynyt panostamaan tähän sotilaalliseen. Ja loppujen lopuksi koko EUn Maastrichtin sopimuksessa vuonna 1992 varsinaisesti perustettiin nykymuotoinen EU, mutta sen edeltäjäthän syntyivät tietysti toisen maailmansodan jälkeen ikään kuin rauhanprojektiksi kansainvälisen kanssakäymisen ja EUn sisäisen liikkuvuuden ja yhteistyön kautta haluttiin rakentaa nimenomaan rauhanomaista mannerta Eurooppaa. Se on ollut rauhanprojekti ja itse asiassa me EU-kansalaisina olemme kaikki Nobel-palkinnon saaneita, koska EU sai Nobel-rauhanpalkinnon vuonna 2012. Vielä sen verran tähän loppuun, ennen kuin meidän aikamme on käytetty, että Rauhanliittohan järjestönä kokoaa erilaisia yhteisöjä. Siinä voi olla myöskin kannattajajäsenenä. Se on myöskin Suomen vanhin rauhanjärjestö. Voisitko kertoa hiukan tuosta ajasta, joka Rauhanliiton toimintaan liittyy? Eli että vaikka on ollut vaikeita aikoja ennenkin, niin silti rauhanliike jaksaa ja jatkaa. Ja näin uskon, että käy vastaisuudessakin, mutta kerro vähän menneisyydestä. Joo, se on niin, että jokainen sukupolvi miettii aina sitä rauhanliikettä jotenkin oman nuoruutensa näkökulmasta aika useasti, ja siksi mä useasti sanon, että Rauhanliittohan on perustettu ja autonomian aikana 1907, ja myös ikään kuin pärjätty kaksi sotaa. Täytyy myöntää, että aika hiljaiseloa oli, mutta kuitenkin, että ei se ole ikään kuin pelkkää Vietnamin sodan vastustusta tai 80-luvun mielenosoituksia, vaan että se on todella pitkä. Että niin kauan kuin Suomi on ollut olemassa, on ollut myös rauhan liikettä ja ihmisiä, jotka on halunnut rakentaa rauhaa.
Sodan aikana meidän puheenjohtaja Felix Iversen sai syytteen vieraanvallan johtajan loukkaamisesta, kun hän oli kirjoittanut kriittisesti Hitleristä. Ja joskus on otettu myös lehdiltä kaikki rahat, kun oli semmoinen rauhanlehti, niin pois ilmoitettiin, että ei voi enää painattaa sitä lehteä. Mutta enimmäkseen ollaan siis jopa ikään kuin sotaolosuhteissa pystytty olemaan, niin siksikin ehkä tämä hallituksen päätös leikata kaikki valtioavut rauhantyön tuista, niin tuntuu aika sillä tavoin drastiselta suhteessa siihen historiaan, että Iiro Viinanenkin otti vain 70% rahoista. Mutta kaikesta pärjätään ja selvitään. Taipale Ilkalla, joka on vanha rauhanaktiivi sieltä 60-luvulta lähtien, niin hän sanoi aina, että ne luulivat, että voittavat vetää meiltä maton jalkojen alta. Ne eivät tiedä, että me leijailemme aina 5 metriä maan pinnan yläpuolella. Niin mä aina nyt lohduttaudun tällä, että meillä maan pinnan yläpuolella meidän jalat, niin me kyllä pärjätään tässä jollain lailla. Pitää vaan ikään kuin kehittää näitä strategioita. Mutta se toinen ehkä, mikä täällä maailmakylässä on tärkeää, että me löydetään ikään kuin kaikki järjestöt ja kansalaisyhteiskunta toisemme. Et me nyt tuetaan ja löydetään sitä solidaarisuutta, koska ei tämä koske vain pieniä järjestöjä tai vaan rauhanjärjestöjä, vaan kyllä tässä on ikään kuin isommasta demokratiakysymyksestä. Mutta nyt kun meidän todella tehdään aika paljon myös ydinasetyötä järjestöt yhdessä, ja sitten mä katson, että meidän ydinasekampanjakoordinaattori Klaus on jo tuolla valmiina tulossa tänne, niin ehkä mä kiitän nyt tämän Rauhanliitto-osuuden ja siirrän tämän puhekapulan, jos juontaja antaa luvan, niin seuraavalle, koska me todellakin rauhanjärjestöt sitten yhdessä tehdään ikään kuin aihekohtaisesti yhteistyötä. Näin tehdään. Näin. Ja vielä täytyy sanoa, niin kiitos Laura Lodenius tästä keskusteluhetkestä. Ja sekin on sanottava, että Rauhanliitto kuuluu siihen rauhanliiton tai rauhantyön traditioon, joka on lähtenyt siitä, että ei ole olemassa hyviä eikä huonoja ja pahoja aseita, vaan kaikki aseet ovat yhtä pahoja, riippumatta siitä, kuka niitä käyttää. Eli että tämäkin on hyvä muistaa. Mutta hyvä, tervetuloa Klaus Montonen. Meidän tarkoitus on nyt keskustella ylipäätänsä ydinaseista, ydinasevarustelusta ja sen ikään kuin uudesta käynnistymisestä, ydinsulkusopimuksesta, ylipäätänsä kansainvälisestä yhteistyöstä, ydinaseiden käytön rajoittamisen suhteen. Ja ehkä vielä puhua vähän myöskin semmoisesta asiasta kuin niin kutsuttu rajoitettu ydinsota. Jotkuthan kuvittelevat, että sellainen voisi olla mahdollista. Mutta lähdetään liikkeelle nyt ensiksi tästä, että mitä ydinaseiden valvonnan suhteen tällä hetkellä maailmassa tapahtuu. Onko tullut takapakkia? Ydinaseita on säännelty monin sopimuksiin, mutta niitä on irtisanottu toinen toisensa jälkeen. Ja tällä hetkellä ainoastaan yksi sopimus Yhdysvaltojen ja Venäjän välillä on voimassa vielä ensi vuoden, mutta sen jälkeen meillä on täysin sopimaton tila, eli portit ovat auki uudelle ydinasevarustelukilvalle. Tärkein sopimus, joka on hyvin laaja siinä mielessä, että melkein kaikki YK:n jäsenvaltiot ovat sen allekirjoittaneet, on ydinsulkusopimus. Se ei ole sopimus, joka ole toistaiseksi vähentänyt ydinaseita maailmassa, vaikkakin sen kuuluisa artikla 6 velvoittaa ydinasevaltioita niin sopimaan. Mutta se on jossain määrin estänyt sen, että uusia ydinasevaltioita on syntynyt. Niitä on syntynyt vain 4 kappaletta, eli Intia, Pakistani, Israel ja Pohjois-Korea. Ja nämä valtiot eivät ole ydinsulkusopimuksen allekirjoittaneet.
että siinä mielessä se on ehkä ollut menestys, mutta tämä velvoite, siis tämä ydinsulkusopimus, tunnustaa, antaa oikeuden 5 valtiolle, jotka ovat samat kuin YK:n turvallisuusneuvoston pysyvät jäsenvaltiot, eli Yhdysvallat, Venäjä, Iso-Britannia, Ranska ja Kiina. Heillä on oikeus ylläpitää ydinaseita itselleen, mutta heillä on velvollisuus neuvotella siitä täydellisestä ydinasekiellosta. Ja tällaisia neuvotteluja ei ole kertaakaan käyty, vaikka tämä sopimus on ollut voimassa vuodesta 1970. Eli siinä mielessä tämä sulkusopimus on ydinase kielton suhteen tyhjä kirjain toistaiseksi, ja turhautuneena siitä 90 valtiota on nyt sopinut toisen ydinasekieltosopimuksen, joka täysin kieltää ydinaseiden hallussapidon, rakentamisen ja kehittämisen. Ja tähän ydinasekieltosopimukseen Suomi ei ole liittynyt, Suomi ei ollut edes mukana neuvottelemasta siitä, toisin kuin Ruotsi. Ja nykyinen hallitus ilmoittaa, että Suomi ei tule myöskään liittymään siihen, mutta tämä järjestö ICAN, International Campaign to Abolish Nuclear Weapons, johon myöskin oma järjestöni Tekniikka elämää palvelemaan, jonka standi on siellä takananne, on myös jäsenenä, niin kuin moni muu rauhanjärjestö Suomessa. Tämä järjestö, joka sai Nobelin rauhanpalkinnon 2017 nimenomaan siitä työstä, että saatiin aikaan tämä täydellinen ydinasekieltosopimus, ajaa juuri sitä, että niin moni valtio kuin mahdollista liittyy tähän. Olemme neuvotelleet Suomen ulkoasiain ministeriön kanssa monta kertaa siitä, miten Suomen pitäisi suhtautua tähän sopimukseen. Ja tämän sopimuksen ensimmäisen osapuolikokoukseen Viinissä 2022 Suomi osallistui tarkkailijana, mutta nyt tähän toiseen osapuolikokoukseksi, joka pidettiin New Yorkissa viime syksynä, niin siihen Suomi kieltäytyi osallistumasta edes tarkkailijana. Ja tämä on kyllä takapakkia meille, ja tämä nykyinen hallituksemme ei kyllä lämpene näille ydinase, todelliselle ydinaseriisunnalle. Ydinaseriisuntaa on tosiaan tehty vuosikymmenten ajan, ja se on ollut valtavan pitkäjänteistä työtä. Aika varhaisessa vaiheessa kylmän sodan pahimpina aikoina ymmärrettiin, että täytyy ryhtyä neuvottelemaan siitä, että ydinasesodan uhkaa pitää vähentää. Ja erityisesti silloin 80-luvulla, kun oli kaiken maailman risteilyohjukset ja muut vireillä, niin myöskin kansalaiset halusivat, että edetään. Ja paradoksihan onkin, että itse asiassa Ronald Reaganin presidenttikaudella sekä Yhdysvallat että silloinen Neuvostoliitto saattoivat sopia siitä, että ydinaseiden määrää vähennettiin. Niitä toki on siiloissa. Ja nyt kun Ukrainan sota on menossa, niin monia ydinkärkiä on taas laitettu kuntoon ikään kuin toiminta valmiiksi. Mutta mitä sanot, onko ydinasesodan uhka nyt kasvanut? Ja kun sanotaan, että rajoitettu ydinsota ei olisi niin vaarallinen, niin mitä sanot tekniikan asiantuntijana, tekniikkaa elämää palvelemaan järjestön näkökulmasta? Ydinasesodan uhka on nyt taas kasvanut hyvin suureksi.
Ja syy on tässä huonontuneessa kansainvälisessä ilmapiirissä nämä nyt, ja meillä ei enää ole ainoastaan kahden kaverin peli kysymyksessä, vaan kolmas Venäjän ja Yhdysvaltojen lisäksi on Kiina, joka on voimakkaasti kasvattamassa omaa ydinarsenaaliaan ja joka haluaa nyt tulla mukaan ja tunnustetuksi yhtä vahvana ydinasevaltiona kuin nämä suuret edelliset valtiot. Siis se, että näin löysästi puhutaan ydinasesodasta, on täysin vastuutonta, koska ei ymmärretä, mistä todellisuudesta on kysymys. Minkälainen todellinen, totaalinen humanitaarinen katastrofi tällainen sota on. Ja se, että meidän poliitikkomme nyt vähän löysästi toivottavat tervetulleeksi tämä niin sanotun Naton ydin sateenvarjon meidänkin ympärillemme, eivät ymmärrä, että samalla kun me olemme liittyneet Natoon, niin meistä tulee myöskin mahdollinen ja myöskin todennäköinen maalitaulu ydinaseille, jos konflikti syntyy Venäjän ja länsimaiden välillä. Ja tähän me emme ole valmistautuneet. Suomen väestönsuojelusuunnitelmat lähtevät siitä oletuksesta, että Suomeen ei pudoteta ydinaseita. Ja nyt tilanne kuitenkin on toinen. Se on erittäin todennäköistä, että jos konflikti syttyy, Suomeen pudotetaan ydinaseita. Ja me emme ole valmistautuneita siihen. Erittäin hyvän kuvan, mitä ydinasesota todellisuudessa merkitsee, on tämän kirja, koska nyt ollaan täällä kirjakaupassa, niin voin tehdä sen sillekin vähän mainosta. Annie Jacobsen Nuclear War Scenario. Tämä tulee ilmestymään suomennoksena Basan Booksissa tänä kesänä vielä. Se on pelottava kirja. Älkää lukeko sitä yöllä, koska ette saa unta. Mutta se on samalla erittäin todenmukainen kuvaus siitä, mitä ydinsota todellisuudessa merkitsee. Tämä niin sanottu taktiset ydinaseen käyttö ja rajoitettu ydinsota on käsite, jota on tutkittu paljon, ja akateemiset tutkimukset osoittavat, että tällainen sota loppujen lopuksi johtaa laajaan ydinsotaan. Siis ei ole mahdollista. Nämä kaikki sotapelit loppuvat siihen, että koko maailma kuitenkin käytännössä tuhoutuu. Ei ole pidäkkeitä siitä, että jos yksi osapuoli konfliktissa aloittaa ydinaseiden käytön, niin silloin siitä seuraa, että muutkin osapuolet käyttävät sitä. Ja tilanne eskaloituu käsistä. Älkäämme uskoko siihen, että me olemme jossain mielessä turvassa nyt, kun olemme sotilasliiton jäseniä. Päinvastoin meillä on meidän asemamme tässä suhteessa on pahempi kuin ennen liittymistä. Niin, jos vielä mietitään Hiroshiman ja Nagasakin atomipommeja, niin nehän olivat hurjan paljon pienempiä kuin mitä tuhovoimaltaan, kuin mitä nykyiset ydinaseet, joita varastoissa on. Ja sitten jos mietitään niitä pitkäaikaisia vaikutuksia, joita kuitenkin, kun mekin rauhanjärjestöissä vietämme aina elokuussa tätä Hiroshima-päivää, niin mietitään, miten pitkälle ne ovat ulottuneet.
voi olla niin, että ihmiskunta ei tästä selviä ja maapalloon jää jotain elämää, mutta ihmiskunnalle se tarkoittaa ehdottomasti kyllä huonoa asiaa ja elämän päättymistä. Ja sen takia tietysti ydinaseita ja niiden merkitystä sotilaallisesti pitää suhtautua erittäin, erittäin vakavasti. Ja sen takia kaikki puheet, niin kuin mainitsitkin tästä, että niitä voidaan puhua vain tämmöisestä rajoitetusta ja okei, että nyt on hyvä, että on tämmöinen pelote, niin ovat sellaisia, joihin kansalaisten mielestä niin pitäisi ottaa kantaa ja sanoa, että tällainen puhe ei käy. Meidän täytyy kertakaikkisesti päästä eroon ydinaseista ja sitä varten on tietenkin lohdullista, että YK:ssa tämä sopimus on syntynyt. Mutta että ne maat, joilla ydinaseita on, ja tietysti aika monet NATO-maat, niin eivät ole tässä mukana. Mutta että näin on, että sodat ja konfliktitkin joskus päättyvät, ja silloin tietysti toivoo, että myöskin ydinaseriisunta ihmiskunta ymmärtää sen merkityksen, että se on eksistentiaalinen olemassaolon kysymys, ja sen eteen on tehtävä töitä. Kun puhuit tästä ICANista, niin minkälainen verkosto se on tällä hetkellä? Kuinka paljon teillä on tietoa siitä, että mikä on tämänhetkinen ydinasevarustelun tilanne? ICANiin kuuluu 12 000 järjestöä ympäri maailmaa, ja meillä on erittäin hyvä kuva siitä, missä mennään. Näitä kaikkia ei ole siinä mielessä salaista, että ettei vuotoja tapahtuisi. Kyllä me tiedämme, missä mennään, ja me näemme tämän tilanteen suuren vakavuuden juuri nyt. Se, että se on parissa vuodessa tullut paljon pahemmaksi kuin mitä tätä ydinasekieltosopimuksessa solmittaessa tilanne oli, niin on erittäin huolestuttava, ja me teemme sitten työtä kaikin voimin, että myös ne maat, jotka ajavat vastuuttomasti nyt ydinaseiden mahdollista käyttää tai uhkaavat ydinaseen käytöllä, että ne tulisivat järkiinsä ja lopettaisivat tämän toiminnan. Ainoa varma tapa varmistua siitä, ettei meidän kulttuurimme tuhoudu tässä. Kaikki ihmiset varmaankaan eivät kuole pois, mutta siinä jossain tyynessä valtameressä jollain pienellä valtiolla, ehkä saaressa vielä ehkä joku jää henkiin, mutta tämä ydintalvi-ilmiö, joka on välttämätön seuraus laajasta ydinsodasta, tekee kyllä koko pohjoisesta pallopuoliskosta autiomaan. Eli toimikaa tekin kaikin voimin siitä, että myöskin Suomi liittyy mukaan ydinasekieltosopimukseen, sillä ydinaseiden kieltäminen on ainoa varma tie rauhaan ja eloon jäämiseen. Kiitoksia Klaus Montonen ja ICAN ja Tekniikkaelämää palvelemaan yhdistykselle tästä keskustelusta. Albert Einsteinhan arveli, että jos hän olisi koskaan aavistanut, että mistä on kysymys, niin hän olisi miettinyt 2 kertaan. Ja ainakin hän arveli, että jos koskaan 3. maailmansota käydään, niin se käydään sitten kivin ja kepein, koska tosiaankin kysymys on eksistentiaalisista ihmiskunnan selviämisen kysymyksistä, joten meidän täytyy siitäkin huolimatta, että Euroopassa on sota ja Gaasassa on sota, niin meidän täytyy kuitenkin ymmärtää, että ydinaseet ovat luku sinänsä. Niiden kanssa ei kannata ryhtyä leikkimään. Kiitos. Kiitos.